Terveisiä Satakunnasta. Mun nimi on Aapo Korkea ja mä oon performanssitaiteilija. Ja olisin mielelläni ollut paikan päällä, mutta tänään se ei ollut mahdollista. Mun taiteellisessa työssä yhteiskuntakritiikki on jotenkin jäänyt toissijaiseksi, koska mä oon alkanut ajattelemaan niin, että taiteilijan asema yhteiskunnassa ei voi olla kriitikon asema, vaan taiteilijan täytyy lähteä tekemään työtään suoraan osaksi yhteiskunnallisia ilmiöitä ja toimijoita ja tapahtumia. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että kritiikki on pelkästään kritiikkiä suhteessa ilmiöihin, mutta toimintatavat täytyy olla suoria ja niitä täytyy olla sellaisia, jotka kerta kaikkiaan irtaannuttaa taiteilijan sieltä perinteisestä asetelmasta, jossa taiteilija omassa taidekontekstissaan tietyillä mukavuusalueilla on yhteiskunnan rajamailta huudellut omia mielipiteitään, jos ollaan tehty poliittista taidetta tai yhteiskuntakriittistä taidetta. Ja sen takia mä ajattelinkin niin, että enemmän tavallaan täytyy lähteä integraation näkökulmasta liikkeelle. Ja taiteellinen työ, yhteiskuntataiteellinen työ on suoraan osana yhteiskuntaa. Ja omassa työssä mä toteutan sitä CCM:n Culture Crisis Managementin kautta, joka on taiteilijoiden ajatushautomo ja pyrkii uimaan suoraan sisään erilaisiin puitteisiin, jossa taiteilijat ehkä ei aikaisemmin ole niin paljon työtään tehnyt. Ja mä koen sen tosi mielekkääksi, sillä se mahdollistaa sellaisia muotoja ja sellaisia sisältöjä, jotka ei ole toisiaan välttämättä aikaisemmin kohdannut. Taiteilijan työn lisäksi mä vedän performanssi- ja esitystaiteen tiedotuskeskuspresentaatioita, ja sitten syy miksi mä oon täällä Satakunnassa on se, että täällä alkoi nyt tänä syksynä uusi esitystaiteen BA-koulutus Satakunnan ammattikorkeakoulussa tuolla Kuvataide Kankaanpäässä. Ja mä vedän sitä koulutusta ja tämän koulutuksen taustalla on vahva ajatus siitä, että jotta taiteilija voi toimia keskellä yhteiskuntaa, suorassa yhteiskuntasuhteessa, niin jo koulutuksen aikana pitää luoda sellaisia yhteyksiä, jotka luo luontevan asetelman tälle toiminnalle. Ja käytännössä meidän opetuksessa se näkyy niin, että kutsutaan koko ajan vieraita ja käydään erilaisissa paikoissa, joissa ideologiset toimijat, kuten yhdistykset, poliittiset toimijat, erilaiset päätöksenteon hierarkian portailla asustavat toimijat, erilaiset instituutiot ja erilaiset oikeastaan mitkä tahansa yhteiskunnalliset toimijat, jotka on mukana vaikuttamassa meidän arkeen, niin toimii. Ja käytännössä luodaan suoria yhteyksiä ja luodaan motiiveja toiminnalle taiteilijan työn näkökulmaa laajentaen. Ja yksi esimerkki on esimerkiksi kurssi nimeltä Yhteiskuntaoppia taiteilijoille, jossa me vieraillaan täällä Niinisalossa, armeijassa, kirkossa tapaamassa yhtä Suomen konservatiivisimmista kirkkoherroista. Käydään poliisin ja palokunnan terveydenhoidon pakeilla. Ja pyritään tavallaan tutkivan journalismin näkökulmasta keskustelemaan näiden ihmisten, jotka toimii näissä instituutioissa heidän kanssaan siitä näkökulmasta, että he saavat avoimesti kertoa työstään ja samalla auki kirjoittaa sitä suhdetta, mikä sillä tietyllä instituutiolla on tässä hetkessä suhteessa muihin instituutioihin ja instituutioiden verkostoon, mutta ennen kaikkea myös suhteessa siihen, että mikä on ollut niin kulttuurievoluution jonkunasteinen primaari tarkoitus tälle instituutiolle kehittyä koko tämä pitkä kaari tähän päivään asti. Mikä oli se tarkoitus? Ja jotta me löydetään, tai että tarkoituksen tutkiminen on tärkeää, jotta me voidaan myös asettaa tämänhetkinen tilanne kriittiseen valoon ja sitä kautta myös käyttää tavallaan näitä elementtejä taiteellisen työn taustana. Niitä puretaan sitten keskustelleen. Mä halusin vielä lähettää terveiset sinne Semmaan, Helsinkiin. Ja
mä koen, että tällä hetkellä taiteilijan työ ja tendenssit on vahvasti kääntynyt kohti yhteiskuntaa ja yhteiskunnallista keskustelua. Ja ne teokset, joita nyt tehdään sekä sisällöltään että muodoltaan jotenkin irtaantuu siltä mukavuusalueelta, missä ollaan aikaisemmin toimittu. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että kun taiteilija keskustelee aiheista, joista taiteilijan ei ole joko haluttu tai pitänyt, tai taiteilija ei normaalisti keskustelu ja esittää ehkä voimakkaita mielipiteitäkin, niin taidekriitikon asema siinä asetelmassa on haastaa sekä taiteilija, haastaa oma mediansa, ettei se taivu populismiin, haastaa yleisö osaksi keskustelua. Taidekriitikko on katalyytti, joka taiteilijan ja yleisön välillä on olennaisessa osassa sitä, että miten esimerkiksi tämä tendenssi, jossa taiteilijat ja taide on lähtenyt kohti yhteiskuntaa, niin miten se oikeasti avautuu. Ja siinä taidekriitikoilla on tosi tärkeä asema, vaikka totta kai myös samalla niin kuin jonkunasteisessa paralleelissa mediakulttuurissa ja kehityksessä sosiaalisten medioiden kautta ja niin edespäin, niin taiteilijallakin on paljon mahdollisuutta toimia aktiivisesti mediatoimijana ja tuottaa vertaiskritiikkiä, mutta siltikin on tärkeää, että on olemassa ammattilaisia, jotka keskustelevat tästä työstä ja haasteet ennen kaikkea korkeakulttuurisen höpinän poistamisessa sen tietää, että päästään keskustelemaan taiteesta sen tämänhetkisten vahvojen tendenssien puitteissa, niin on tosi tärkeä juttu. Kiitos.